Kakoski. Suomen ilmailumuseo, tuli Suzukilla tähän. Ilmavoimamuseo, ei ilmailumuseo. Löytyykö tätä mitään? No, löytyy tätä heti pihalta. Helikopteri. Tervetuloa uuden videon pariin. Ovesta sisälle ja tutustumaan Suomen ilmailuvoimamuseoon. Ilmailumuseo on tosiaan ei puolustusvoimien, tai ilmailuvoima on puolustusvoimien kalustoa ilmeisesti lähinnä mitä täällä on ja sodan aikaista kaiken näköistä. Siinä se lukee. Suomen ilmavoimamuseo on sotamuseon yhteistyömuseo, toimiva yksityisen säätiön ylläpitämä erikoismuseo, jonka vastuualueena on Suomen ilmavoimien historian tallentaminen, tutkiminen ja esitteleminen. Tää on yksi nähtävyystä, tää Brewster. Se on vissiin Amerikan Yhdysvaltain merivoimilta lainassa. Ja sitä on joku semmonen, mitä suomalaiset lensi, mutta mitä ei oikeastaan Suomessa niin kuin tallessa. Niin sitten sieltä on tämmönen ilmeisesti maahan ajettu, kun potkurit on kierot ja kuitenkin vähän tätä säpäleinä. Niin tää on yksi nähtävyys täällä. Taustalla näkyy Fokkeri,
ilmeisesti tääkin on ollut ilmavoimilla talvisodan aikaan. Tuossa oli vähän vanhentunut jo tekniikalta siinä vaiheessa, mutta kuitenkin oli käydessä ainakin talvisodan aikaa näillä omilla atarilla pohjatiedoilla. Tämä edellinen kuvauskone oli Hawker-niminen kone. Ketään sitä on näitä aika paljon. Mulla rupeaa olla jo suihkuhävittäjiä, mutta jätetään tätä kierrosta tuonne hallin perälle. Tästä muuten löytyy nettisivuilta semmoinen virtuaali museo, joka siellä voi käydä katsomassa ihan samoja niin kuin virtuaalisesti, eikä maksa mitään. 10 oli sisäänpääsymaksu muuten, ettei tämä hirveän kallis kuitenkaan ole, mutta pääsee tutustumaan tosiaan ja pääsee koneiden sisällä ohjaamoihinkin sitä virtuaalisesta museosta. Ulkopuolella näkyy viestimuseo, eli viestintälaitteita mahdollisesti erilaisia. Ja tuolla on joku, mikä tää sähköttäjä, radisti työskentelee, ottaa päikkäreitä. Sinne vähän modernimpaa laitteistoa. Radiokin ääni kuuluu. Sitten on tulen johto, eli tarkkaillaan koneita ja sitten tuolla joku satelliittiantennisysteemi niin paikannetaan lentokoneita. Siinä on pommeja rivissä. Joo, oli se tutka. Mä luulen, että on tämmönen valoheitin, mutta tuossa vieressä on sitten semmonen. Tällä vissi paikannettiin valolla sitten niitä lentokoneita. Valonheitin, juu. Ja takaisin taas lentokoneita kattelemaan. Tuossa on Messerschmitt. Sinnekin on nappi, jota voi painaa, niin moottori käynnistyy. Ei kuulu mitään. Ei tällä kertaa käynnisty. Hetken kuluttua käynnistyy, selvä. Siinä on yksi ilmavoimien helikopteri. Täältä pääsee näkyään tänne perälläkin kurkistamaan, minkä näköistä täällä on ollut. No, aika hyvät tilat näköjään. Tää niin kuin miehistön kuljetukseen. Laskuvarjon hyppääjä on varmaan päästetty sitten hyppäämään vauhdista niin sanotusti. Täällä on Valmet Vihuri 2, eli valtion lentokonetehtailla tehty. En tiedä, onko Tikkakoskella tehty, mutta täällä ainakin tehtiin Suomi-konepistoolia ja tämmösiä sodan aikaan. Sitten tullaan helikopteri puolelle. Saabin kone ja Saabin ohjaamo. Ohjataan pehmeillä ja joustavilla ohjain liikkeellä. No varmaan istumaankin voisi mennä, mutta ei nyt ole varmasti tarvetta. Tuokin on vaihtunut puolustusvoimien aiemmin merkki tuommoisen jossain vaiheessa. Tuolla näkyy laskuvarjohyppääjä valmiina hyppäämään koneen kyydistä. Täällä on selostettu, mitä toimenpiteitä tapahtuu. 4 sekunnissa laskuvarjo aukeaa ja sitten sille, kun on toi joku kantamus, niin se laskee sen vähän itsestä alemmas, niin ei sitten varmaan tärähdä niin kovaa, kun saapuu maankamaralle näin ajateltuna. Täällä on jotakin muita saa YM-koneita kohtalaisen paljon. En tunne
kauhean hyvin, mutta ihan kiinnostuksen vuoksi mukava tulla täällä käymään. Kerran aikaisemmin on käynyt ilman voimamuseossa, nyt sitten toista kertaa. Tuossa kohta tätä lopettelen videoa, koitan saada jonkunnäköisen tästä aikaiseksi. Jos tykkäsit videosta, niin peukkua vaan ja tilaukseen kanava, jos ei vielä oo. Yritän vähän tämmöisiä erilaisia tehdä, erilaisia videoita, että ei enää sitä yhteen samaa juoksua vaan tai pyöräilyä, vaan myös muun aiheisia videoita. Muuten niin hyvät päivän jatkot.